Haukut sä mun leipää. Tänään meillä olisi testissä tämmönen E92325 N52 220 hevosvoimaa. Nää antaa noi turvavyöt, mut noi ihan paskat, ne ikin toimi. Vittu kertaakaan antanut. Sitten täällä on hieno kattoluukku ja mua käskettiin vetään tässä suorasla ees taas, joten nyt se on Kai Sport ja nyt me mennään. Sinne lähtee meidän Jusu. Nää E92-set on nättei. Olis pitänyt aloittaa tuolta päästä suoraan, mutta ei se haittaa. Nyt mennään pojat. Oletteko valmiina? Juu, ihan. No joo, en mä tiedä. Saattaa kiihtyä. Saattaa olla, että ei kiihdy. Mä vaan tykkään tosi paljon, miltä tää näyttää. Niin kun ne vanhat bemarit on ehkä silleen erikseen. Kaikki se on kunnon laatikkobemarit. Mut silleen 2000-luvun jälkeen tehdyistä bemareista E92 on varmaan nätempi. Ja tää on tosi nätti sisältäkin. Nää on kyllä ihan paskat noi turvavöön jutut. Ei oo toiminut yhtäkään kertaa. Siinä on semmonen nappi, mistä voi käynnistää moottori. Se on toi nappi, se käynnistää tän moottori. Täällä voi ajaa eteenpäin. Kyllä. Ja sivulle. Kääntyminen on kuitenkin mahdollista. Tää menee myös taaksepäin. Mut valitettavasti tää ei hallitse sitä kolmatta akselia, että ei voi niinku alasta ylöspäin. Jep, ja ei voi matkustaa neljännes ulottuvuudessa tällä autolla valitettavasti. Jep. Vielä. Tähän pitäisi asentaa propelli. Veke tekee. Me annetaan. Se Stuban kaveri. Jep, Stuban kaveri. Se, joka tietää kaikesta kaiken. Jep, muistakaa, että jos joku vaikuttaa ylimieliseltä, se vaan johtuu siitä, että se oikeesti tietää kaiken. Se on vaan kaikki tietävä. Mennään Ihalaan. Mennään Ihalaan. Ehkä Ihalassa olisi kauppa, josta voisi käydä. Se on vähän niinku sen Allepuhin masentunut kaveri, joka asui siinä tikkukasassa. Ihaa. Oletteko miettineet, että Iha oli masentunut? Eikö se johtu siitä, että sillä ei ollut kotia? Sillä ei ollut kämppää. Se asui kirjaimellisessa tikkukasassa. Ja mä olin legit koditon. Kukaan ei ole antanut sille vaan kotia. Sielläpäin ei toimi nää Kela-hommat tai nää. Tämä on bemari. Tämä menee eteenpäin. Nää vaan silleen niinku liitää. Sitä ei tunne, et kuinka kovaa ajaa. Tää vaan liitää eteenpäin. Silleen tosi kauniisti. Ja sit on tosi matala ja sit pitää varoa tosi paljon töyssyi. Ja sit tosi paljon harmittaa, kun on töyssyi. Aikamoinen maalauskaupunki tääkin. Jotain ihme jyväjemmareit kaikki turkulaiset. Tää on siis tää Turun keskusta. Kertoo paljon Turusta, että kun kysyy turkulaisilta, että missä on Toijala, niin eivät tiedä, missä on Toijala. Turkulaiset ei tiedä, missä on Toijala. Tiedätkö juuri sinä, missä on Toijala? Oopu. No miten vittu se pitäis lausua? Anna kengää! Anna, mut ei oo sportmode päällä, ei oo sportmode päällä. Ei se vaikuta silleen, kun se vaikuttaa vaan siihen, missä pitää ne kierrokset. Kyllä. Noi vilkut on ihmeelliset bemareissa. Niitä ei kuulu käyttää. Niitä ei kuulu käyttää. Vaan poliiseja varten. Niin, ne on vaan poliiseja. Se on suunniteltu sitä varten, että saatais enemmän sakkoja bemarikuskelta. Sen takia noi vilkut on suunniteltu huonosti ja Sanna Marin on maksanut tästä kaikesta meidän verorahoilla. George Soros on tämän kaiken takana. Muistakaa tämä, sen takia bemarin vilkkusysteemit on vammaisia, kun George Soros on suunnitellut Sanna Marin kanssa tämän kaiken. Meidän verorahoista. Mikä tää auto on tässä meidän edessä? Mitä siinä on tossa takana siis? Siinä on huutomerkki. On se kuin venäläinen. Venäläinen. Jep, toi rekkari ainakin on. Se on totta. Sketchi. Se pitää ajaa se ohi. Se on tommonen. Mikä on muhkuri? Otetaanko 0-60? Nää on merimaille ja solmuina. Eiks 1.80? Ihan hyvä, mutta nopeemmin vois kiihtyä. Mä laskin, että 67. Otetaan sille. Tosta voi katsoa Bengalin tiikerit. Me ollaan katsottu Bengalin tiikerit tästä, koska tää pyörittää DVD:tä. Nyt oppii sitä tärkein. Jos sä hellästi naksautat. No, ei tarvii vielä naksauttaa hellästi. No, kyllä täällä voi vaan trompailla. Katsotaan sit kun pitää, että ensi kerran taas naksauttaa. Jep. Hellästi vähän johonkin suuntaan. Okei, nyt voidaan naksauttaa hellästi. No se vilahtaa tolleen yhden kerran. Tää on bemarin tärkein ominaisuus. Et kukaan ei vahingossakaan näe, että käytti vilkkua. Jep. Pieni trollaus vaan yhteiskunnalle. Stop. Ei kuulu olla mukana Skoda-mafiassa. Toi on vaan, se on se Volkswagen-konsernin mafia. Pitää olla Volvo-mafia. Jep, pitää olla Volvo-mafia. Skoda on vaan paska Lamborghini. Jep, Skoda on vaan paska Lamborghini. Se on pirkka Lamborghini. Tänne puhelin tippu kuoleman koloon. Nää on vaarallisia auton penkit, nää syö tavaroita. Jep, tämä on puhelin.
sen olen pelastanut Bemarista. Tämä Bemari saa arvosanaksi 5 ES/5. Ja voisi olla enemmän tehoa ja voisi olla manuaali, eli 0/5 about. Lähtee pari pistettä pois sen takia.